tein toissa keväänä Facebook-päivityksen, kun oli 3 kuukauden loma tulossa, että pitäisi päästä jotain tekemään kesäaikana, että haluatko joku perustaa kesäbändin. Ja sitten niin tunti siitä, niin oli bändi kasassa ja tuttu ihmisiä nappasi siitä kiinni ja sitten pari viikkoa ja eka treenit ja sit siitä se lähti hyvin nopeasti. Tosi hyvä. Olisi voinut soittaa niin kuin enemmänkin. Joo, aika hyvä jäi. On totta kai tuommoinen aina, että ihmiset on kaukana ja muuta ja valuu paikalle vasta tietenkin kun aikainen slotti, mutta niin kuin, hyvä fiilis jäi. Joo, ollaan tekemässä uutta levyä nyt ja en mä sen kummin varmaan meistä kukaan uskalla sanoa, että milloin se tulee, mutta tehdään koko ajan ja niin kuin, uudet meiningit mielessä. Vähän koitetaan uusiutua ja ensimmäinen levy oli helppo tehdä, koska silloin vaan niin kuin, puskettiin ja tehtiin. Niin nyt tietenkin vähän sitten rupeaa miettimään enemmän, mutta koittaa olla miettimättä ehkä liikaa. Ja varmaan niin kuin skidisti ehkä niin kuin, olisi vielä vähän semmoista intensiivisempää matskua, kun vääntää vielä tähän niin kuin uudempaa. Että varmaan vähän elektronisempaa. Tai niin, vähän pientä. Teknologia aina. Voi aloittaa tällaisen klassikallinen Sieg Heil Lucifer. Intensiivinen, ja rikas ja köyhä. Tosi hyvä tekno. Vaara. Onko sellaista vielä? Ei kaikilla. Vimma. Kiima. Että on tämmönen niinku todella vahva niinku tekemisen meininki. Vaikka meitsi viettää tämmöistä DJ-hommassa. Vaikka ehkä niinku aina olekaan punkki, mutta kuitenkin se on se punkki. Niinku, täällä missä punkki on lähtenyt, niin se on se juttu. Omien semmoisten kokonaisuuksien luominen jostain, niinku, vaikka sä tiedä mitä sä oot tekemässä, niin yhtäkkiä sä kun sä vaan teet ja tuntuu, että siitä ei tule mitään, niin yhtäkkiä sitten rupeaa muodostumaan joku semmoinen kokonaisuus, ja sä hiffaat ehkä itsestäskin jotain siinä samalla. Samuji. Semmoinen, siinä kanavoituu tietyt jutut silleen aika odottamattomalla tavalla ehkä. Et ei voi oikein sanoa, että mitä se ehkä tarkalleen on, mutta se tuntuu semmoiselta oikealta tavalla tehdä asioita, ja siinä ehkä antaa itsestään sitten eniten. Oikeastaan tämä on tavallaan esoteerinen kokemus kuin meitsillä. Pitkä loma ja helvetin kuumat ilmat ja uusia paikkoja ja semmoista lorvimista aurinkoa. Semmoinen antikesä. Vähän kylmää sadetta ja työttömyyttä. Ja ihan tosi väkisin nyt. Epävarmuutta. Toisaalta se on siinä niin kuin ihan pään rahaa ja hyviä, vitusti duunissa. Hyviä kristalleja. Kristallisia hetkiä. Pitääkää ihmiset hauskaa. Nauttikaa kesästä. Aivan. Miettikää, mitä voisitte tehdä vähän paremmin kuin ne kaikki bändit, mitä te katsotte. Ei kuitenkaan kovin hyviä loppuun. Nyt ei mitään sekoilua. Me hävittiin.